Morjesta vaan ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Black Friday tekee taas tuloaan, eli tämä joka syksyinen loppuvuotinen ostohysteria. Ja tänä vuonnakin jälleen niin tämä Black Friday on venynyt Black Weekiksi aika monellakin autohifi-myyjällä. Ja mä ajattelin, että tehdään tämmönen video, että kerätään tähän hiukan meidän yhteistyökumppanien parhaita tarjouksia. Eli soittelin tässä tänään maanantaina päivällä läpi tuossa muutamat tutut autohifi jälleenmyyjät ja kyselin vähän, että millaisia tarjouksia meinaatte laittaa Black Fridaylle tai Black Weekille, kumpaa siellä sitten missäkin paikassa vietetään. Ja ajattelin, että teen tämmöisen koostevideon, tai itse asiassa kuvasinkin tuossa jo ne tarjousosuudet, tuli aika pitkä höpinä, toivottavasti jaksatte kuunnella loppuun. Siellä on, sen verran voi luvata, että siellä on mukana muutamia ihan oikeasti hyviä tarjouksia, ja yksi, joka nyt saatiin ihan niin kuin puhtaasti pelkästään vain autohifi-kanavan katsojillekin. Semmoinenkin tarjous sieltä löytyy ja se on vielä voimassa hiukan tämän Black Weekin jälkeenkin sitten. Että kannattaa ehdottomasti hyödyntää nämä. Ja laita ihmeessä myös autohifi-kanava tilaukseen ja ota meidän Instagram-seurantaan, jolle nyt jostain kumman syystä ole vielä tehnyt sitä. Että tässä olisi tarkoitus varsinkin nyt joulukuun alusta alkaen niin vähän tiivistää julkaisutahtia, että se on kaiken näköistä tekosyytä, miksi on nyt ollut julkaisutahti hiukan hidastanut. Itse asiassa on tässä vähän töitäkin tehty, että tässä on ollut vähän kaiken näköistä muutakin elämää kuin tämä YouTuben tekeminen, mutta se puoli nyt toivon mukaan tuossa pikkasen helpottaa, niin ruvetaan painamaan video vähän aktiivisemmin pihalle ja saattaa tulla vähän jotain uusiakin juttuja jossain kohtaa tänne mukaan, että kannattaa ehdottomasti seuraillaan, mitä me täällä puuhataan. Mutta sen pidemmittä puheitta, mennäänpäs tarjousten pariin. No niin, ekana meillä olisi tässä Style & Sound, eli Dillmannin Mikon firma. Ja Mikkohan tosiaan maahan tuo Hybrid Audiota ja sitten Zapkoa, jotka on molemmat tämmöisiä aika arvostettuja vähän high-end vivahteisia autohifimerkkejä. Ja itse on varsinkin tähän Hybridiin kyllä tykästynyt tosi paljon, että tutustui merkkiin jo tuossa merkin ensimmäisen maahantuojan aikaan, eli Augustinin Eeron tuodessa merkkiin maahan, ja silloin tuli aika paljon testattu läpi näitä eri kaiutimalleja. Näissähän on todella loistava viimeistely ja äänenlaatu, että varsinkin tämä viimeistely kyllä niin kuin erottaa nämä aika monesta muusta merkistä. Mennään vilkaisen vähän tänne verkkokaupan puolelle. Eli tänne on nyt avattu tämmöinen Black Friday-valikko, missä on nyt sitten tämän viikon tarjoukset. Ja näistä voisi nyt ekana nostona ottaa heti tästä tämän Clarus 12-tuumaisen supperielementin. Eli mehän tehtiin tuossa Ilolla Janin kanssa tuohon Autosound-lehteen loppukesästä tämmöinen aika laaja supperitesti. Ja tämä Clarus oli siinä mukana myöskin ja voitti sen testin oikeastaan aika selvälläkin marginaalilla. Toki tämä oli testin kallein elementti myöskin, mutta kyllä se äänenlaatu, mitä tästä supparista saatiin ulos, niin se oli kyllä aika mykistävää luokkaa. Että erottelu ja ulottuvuus, semmoinen, että sieltä tuli niin kuin todella matalaa bassoa ihan niin kuin uskomattomalla voimalla. Että vaikka tämä elementti nyt ehkä ei näytä sillä tavalla, no ei tämä nyt mikään rimpula on, mutta ei tämä ole myöskään silleen niin kuin näytä ehkä jonkun mielestä miltään kauhean ihmeiseltä, mutta on kyllä niin kuin soundilta aivan tuhottoman hyvä elementti. Ja siitä saa nyt tosiaan satasen hinnasta pois. Näitä ei ole tällä hetkellä varastossa, että juttelin tässä illalla just Mikon kanssa puhelimessa ja hän sanoi, että pari viikon toimitusajalla on mahdollista tämmöinen saada. Että jos tekee mieleen nyt tilata, niin kannattaa hyödyntää toi satasen tarjous. Mutta katsotaan vähän mitä kaikkea muuta täältä löytyy. Sitten on tää Hybridin i-sarjan, eli ihan edullisemman tuotelinjaston 12-tuumainen. Eli siinä on vähän reilumpi alennus sitten jo, että 349 on suositushinta ja 199 lähtee nyt. Eli se on sen näköinen elementti, että tässähän on sitten ihan peltirunko verrattuna tuohon Clarukseen, missä oli valurunko. Mutta itse en ole tätä elementtiä kokeillut, mutta epäilemättä on aika hyvä tuote kyseessä, koska en kyseiseltä merkiltä ole vielä toistaiseksi huonoon kaiutin elementtiin törmännyt, niin tuskin tämäkään sellainen on. Joo, mitäs muuta täältä vielä löytyy? Sitten on
diskanttia ja laajakaista keskaria. Ja sitten on vähän tota, tässä on semmoinen tuote, mitä voisi kans pikkasen nostaa ylöspäin, eli Zapcon nelikanavainen DSP-vahvistin. Eli tästä samasta vahvistimesta kuusikanavainen versio, niin oli tuolla Santikon Villellä käytössä Emma Finlandin finaaleissa, ja Villähän tuli komeasti kolmanneksi omassa luokassaan, että oli todella kuvatasainen luokka, että Dilmanin Mikko voitti sen Master OEM, ja Kinnusen Pekka, eli Audio Importing Pekka tuli toiseksi, ja sitten Ville tuli kolmanneksi siinä, ja hänellä oli tosiaan toi kuusikanavainen versio tästä samasta Zapcon vahvistimesta. Ja näissä on se mukava puoli näissä Zapcon tota, tuotteissa, että tätä softaa voi testailla ihan vapaasti, että se ei niinku vaadi mitenkään vahvistimen omistamista, että jos haluaa kokeilla vähän, että miten tota, säätäminen onnistuu tämän kanssa, kannattaa ottaa testiin. Tosiaan 329 näyttäisi oleva hinta. Nämä on ihan päteviä kamppeita. Mutta tosiaan tämmöistä löytyisi täältä Dilmanin Mikon verkkokaupasta ja mennään katsomaan sitten mitä muuta meillä olisi tarjolla. Jaha, sitten meillä on seuraavana Low & Loud Oy, eli Raudassojan Timon eli Seinäjoen bassokeisarin firma. Ja tämähän on tota, meillä on tässä nyt sen takia Low & Loudin Facebook-sivut auki, koska tämä Facebook on kyseisen firman tärkein markkinointikanava ja täällä tehdään aika paljon kauppaa myöskin. Ja jos olet jostain tuotteesta kiinnostunut, niin Timolle voi aina laittaa Messengeriin viestiä, niin sieltä tulee varmasti nopeasti sitten tarjous siitä tuotteesta. Ja täällä tosiaan tota, on vastassa, että Black Friday miinus 25% kaikista tuotteista ja Low & Loudillahan on tosiaan verkkokauppa myöskin totta kai, mutta on siitä vähän erikoinen autohyfi myymällä täällä Suomen kartalla, että heillä tapahtuu pääasiallisesti myynti kuitenkin kivijalasta, että se verkkokauppa on siinä ohessa, mutta varmaan semmoinen, mitä mä nyt heittäisin, 80% myynnistä tapahtuu ihan sieltä omasta myymälästä, kun normaalisti se on niinku suurin piirtein toisinpäin se suhdeluku. Mutta Low & Loud on panostanut tosi paljon myymälään ja niillä on iso myymälä ja siellä on aivan tuhoton määrä tuotteita. Et en nyt uskalla varmuudella sanoa, onko Suomen suurin autohifimyymälä. Ei ehkä, varmaan top kolmosessa kyllä saattaa olla. Mutta jotain niin kuin autostudio, autoviihdettä ja jotain tällaisia muitakin isoja löytyy, milloin isot myymälät. Mutta ainakin jos niin kun puhutaan siitä, että miten paljon sieltä myymälästä löytyy supparielementtejä, niin siinä kohtaa uskallan väittää, että Low & Loud on kyllä Suomen suurin autohyfimyymälä, ja just nimenomaan kivijalkamyymälä. Mutta tosiaan verkkokauppakin löytyy, ja tätä verkkokauppaa on tehty tässä pitkän aikaa jo muiden hommien ohessa, että kyseessähän on yhden miehen yritys ja vuorokauden tunnitto kortilla, joten pitää panostaa niihin tärkeimpiin asioihin, että verkkokauppa on vielä hiukan ehkä tälleen, uskallan nyt sanoa, että raakille, että kaikki tuotteet täältä kyllä löytyy, mutta liikkuminen täällä on ehkä hiukan silleen haastavampaa kuin joissain muissa, mutta ihan tuommoinen pätevä perusverkkokauppa tosiaan, ja 25% on alennusprosentti tuotteille, eli kyllähän täältä ihan hyvin löytää, että täällä on valikot ja täältä pystyy navigoimaan, että mitään niin kuin tuotemerkkikohtaista hakua tästä nyt ei löydy, mutta sitten pitää vaan selata läpi kaikki, mitä täältä löytyy, niin varmasti tulee se haluttu tuote vastaan, että ainakin tota iGroupin ja Audiohelmanin tuotteiden edustus on tosi hyvä, että sen tiedän. Ja on täällä sitten hakutoiminto totta kai, että jos tiedät tarkkaan, mitä olet etsimässä ja kirjoitat tuohon, niin sitten löytyy. Sitten on yksi semmoinen tuotemerkki, mitä ei kauhean monella Suomessa ole myynnissä, eli Soundcooped. Ja tämä on yksin oikeudella autohifimyymälöistä pelkästään Low & Loudilla. Ja näihin Soundcoopedeihin liittyy semmoinen tarjous, että loppuviikosta, kun menet poikkeamaan tuolla Seinäjoella, niin menetpä käymään tota
Hollandlaudin myymälässä, niin siellä on kaikki Soundcupedin tuotteet -30%. Eli kyseessä on DD Audion sisarmerkki ja tuotteiden laatu aika korkea luokkaa. Ja muutenkin vielä noista loppuviikon tarjouksista, niin tuossa torstai, perjantai, lauantai sektorilla, niin Hollandlaudin myymälässä, niin siellä on kaikki tuotteet -50, -40, -30. Ja tässä juttelin just illalla Timon kanssa, niin lupaili, että laitetaan todella härskit tarjoukset, että saataisiin porukkaa liikkeelle, niin kannattaa ehdottomasti poiketa katselemaan, että mitä se on keksinyt sinne. Mutta tässä olisi loppu vielä tämmöinen pikkuinen videotervehdys, mikä me saatiin tuolta Seinäjoen suunnalta, eli pistetäänpä se pyörimään tähän seuraavaksi. Terveisiä Pohjanmaalta. Nyt myydään Soundcupen kuutiopassoja torstaina, perjantaina ja lauantaina jäätävään hintaan. Tervetuloa katsomaan myymälää. Meillä on jäätävä varasto passoja. Luultavasti Suomen suurin yksittäinen kivijalkaliike, ainoastaan autohifiä täynnä. Tervetuloa. No niin, sitten meillä on vuorossa Powersetti, eli Tampereella sijaitseva todella pitkän linjan autohifi jälleenmyyjä. Että on, voisi sanoa, että tietynlainen instituutio jo Suomessa tämä Powersetti. Varmasti kaikki suurin piirtein alan harrastajat tuntee firman tai tietää nimeltä. Ja Powersetin nettisivuthan on käyttöliittymältä aivan ylivertaiset. Että me ollaan tosiaan jonkun verran tehty tuohon Autosound-lehteen testejä myöskin näistä autohifin verkkokaupoista, eli 2008 vuonna tehtiin jo testi, minkä Powerset voitti silloin, ja 2013 tehtiin sitten uudestaan, siinä testattiin pelkästään verkkokaupat, että silloin 2008 oli myöskin niinku myymälät mukana, mutta 2013 testattiin pelkät autohifin verkkokaupat, ja silloin Powersetin verkkokauppa todettiin käyttöliittymältään kaikista selkeimmäksi, ja nythän firman nettisivut on päivitetty tässä just lähiaikoina, ja itse on ollut tosi paljon ton Kalliojärven Pasin kanssa jutuissa, kun Pasi on tehnyt tänne ihan hirveän määrän duunia tässä pari viime viikon aikana, kun hän on tehnyt kaiken näköistä säätöä ja pistänyt tuotteita paikoilleen ja sun muuta, ja itsekin on pikkasen koittanut konsultoida sen, mitä on osannut siinä sivussa, ja antaa vähän jotain omia näkemyksiä. Ja tästä on kyllä saatu niin kuin todella hyvää, että vaikka nyt hiukan niin kuin tuommoisesta NS-lisäsisällöstä puuttuukin vielä sitä, mitä vanhoilla sivuilla oli, eli esimerkiksi toi ohje kautta tietoa -osio, niin se on vähän niin kuin suppeampi vielä toistaiseksi, mutta nekin on tulossa kyllä jossain kohtaa, mutta tässä on nyt tärkeimmät asiat tullut ensiksi päällimmäisenä, eli pitää kaikki tuotteet saada, ja ne on nyt saatu tänne paikoilleen, ja homma rokkaa niin kuin siltä osin, ja on saatu Black Week kunnolla käyntiin. Eli tästähän heti etusivulta löytyy nyt Powersetien, eli Pasin ja Kimmon keräämät nostot. Eli tässä on vähän tämmöisiä kovempia tarjouksia laitettu tänne, ja katsotaan tästä seuraavaksi läpi sitten vähän mun omia nostoja, eli yksi tämmöinen, mikä tänne on lisätty ihan lähiaikoina, on tämä uudet tuotteet -kategoria. Tätä itse asiassa itse ehdotin, että olisi ihan hyvä olla täällä mukana, ja tämä on kyllä tosi hyvä että tämmöinen löytyy. Ja muutenkin katsotaan vähän tätä sivujen käyttöliittymää, niin täällä on tärkeimpiä tuotemerkkien logot löytyy tuosta yläpalkista niin sanotusti. Eli navigointi käy niin kuin todella kätevästi, eli jos ajetaan tuosta nyt vaikka Sound Digitaali, toivotan täältä joku vahvistin, vaikka tuosta nyt tuommoinen 3-tonninen, lisätään se ostoskoriin. Sitten mennään tänne ostoskoriin katsomaan, niin täältä löytyy tämmöinen nappi kuin jaa ostoskorisi. Eli tämä ostoskorin jakaminenhan oli jo vanhoillakin sivuilla mukana, mutta nyt tähän on vähän lisätty ominaisuuksia, eli jos sä oot mobiilikäyttäjä, eli tosi moni nykypäivänä käyttää puhelimella näitä nettisivuja, niin tästä on tosi helppo pyytää esimerkiksi
tarjousta, että jos olet kiinnostunut isommasta määrästä tuotteita, olet kiinnostunut ostamaan jonkun niin kuin paketin, eli vaikka nyt supparia vahvistin, joku soitin siihen mukaan, niin sä voit pyytää tarjousta suoraan tuosta, että klikkaat WhatsAppiin, niin tämä menee PowerSetin WhatsAppiin ja sieltä vastataan sitten sulle, tai sitten sä voit tuosta kopioida tämän ostoskorin linkin ja sitten jos käytät tietokoneella tätä, niin voit sitten ottaa täältä Pasiin tai Kimmon yhteystiedot tai tuosta pistää suoraan WhatsAppiin ja sinne sitten copypasteta ton linkin tuosta, niin saat sieltä sitten tarjousta tuotteesta. Mutta tosiaan, jos olet ostamassa isompaa pakettia, niin kannattaa ihan ehdottomasti tällä jaetulla ostoskorilla ja WhatsAppilla ottaa yhteyttä tänne myyjiin, niin saat sieltä sitten vielä pakettitarjouksen erikseen ja siinä voi olla sitten vielä vähän hintaa pyöristetty tiukemmaksi. Mutta tämä tästä ja nyt katsotaan vähän meikäläisen omat nostot täältä ja tutkitaan vähän samalla, että miten tämä navigointi täällä sivulla tapahtuu. Eli täältähän saa kaikki tuotemerkit myös tähän yhdelle sivulle listattua. Mennään katsoa, täällä on tuosta jo kaksi soittimista, Pioneerin soittimet ja Kaksin soittimet ja tämmönen malli. MBH A210BT, eli tää on ilman CD-koneistoa oleva Kaksin kokoinen multimedia soitin. Ja hinta on 185 euroa ja on varastotuote. Ja tosta jos mennään googletetaan tää nopeasti, katsotaan mitäs täältä aukeaa. Tämä on tuosta hintaopas, eli tämä on ihan hyvä tapa tsekata vähän, että mihin hintaan tiettyä tuotetta on saatavana. Eli tämä oli 185 tosiaankin. Täällä on näköjään PowerSetin hintaa lukee 195, mutta 185 se nyt on niinku oikeasti tuolla, että ei ole vielä päivittynyt näiden uusien verkkokauppojen hinnat tänne. Et täällä on yksi, mikä on edullisempi. Jos katsoo, mikä tämmöinen on. ProShop ei ole itselleni kauhean tuttu, mutta tämä on nyt 4 euroa edullisempi hinta, mutta tämä on tilaustuote, toimitusaikaa ei voida ilmoittaa. Okei, no ei ole kauhean kiinnostava. Ja sitten täältä on katsotaan firman yhteystiedot, tämä on joku tanskalainen kauppa, joo. Tanskalainen firma ja ei tiedä koska saa, niin ei ole täältä tilaamassa kyllä, että meille kelpaa varsin hyvin tämä 185, mikä nyt on todennäköisestikin edullisin hinta, mihin tämän tuotteen Suomesta saa, ja tosiaan sitä löytyy suoraan varastosta. Sitten muita tuotteita, mitä voitaisiin katsoa, niin supparipuolelta. Elikkä täältä Krautzeron Hydrogen GZHV30XSPA-D2. Ja tämä on semmoinen elementti, mikä tuli testattu itse asiassa tuossa alkusyksystä. Et tehtiin tuon Ilolla Janin kanssa Autosound-lehteen tuommoinen supparitesti, ja tämä oli siinä mukana ja voitti tämän SPL-kategorian. Ja tosiaan tuotteen suositushinta on 329 euroa, ja sen saa nyt alle 250. Et tässä on kyllä semmoinen elementti, että voin itsekin suositella, että tämä lukee, että PowerSedat suosittelee, mutta kyllä niin kuin Janne suosittelee myöskin, että soundi on yllättävän hyvä, varsin nopea suppari näinkin järeeksi, että painetta lähtee todella hyvin, mutta myöskin äänen laatu on yllättävänkin hyvä, ja uskaltaisin väittää, että alle 250, niin tämä on kyllä niin kuin, jos haet semmoista yleispätevää supparia, mitä pystyy soittamaan lujaa, mutta ääni on myöskin vielä niin kuin ihan kuunneltavaa tasoa, niin tämä on kyllä niin kuin todella, todella kova vaihtoehto tähän hintaan. Sitten katsotaan taas vähän lisää vielä DD-mallistoa. Täältä löytyy tämmöinen elementti kuin DD Audio Redline 612E D4. Eli tästä on 4 ohmin ja sitten on 2 ohmin puhekelo, eli D2-versio löytyy myöskin ihan saman hintainen. 229 on suositushinta, 171, 75 on nyt
tarjoushinta. Ja tämä oli myöskin, itse asiassa mun löytyy nämä molemmat mainitut elementit vielä tuosta eteisen lattialta, että ei ole kovinkaan pitkä aika, kun ne oli vielä autossa, kävi kiinni molemmat. Että tämä ja toi mainittu G-Z. Ja tämä on myöskin, niin kuin voisi sanoa, että tähän hintaan, niin varmasti niin kuin yksi luiten soivia elementtejä Suomen markkinoilla. Että kestää niin kuin todella kovaa käskytystä kyllä. Äänenlaatu on hiukan ehkä raskaampi, mitä olisi Ground Zerossa. Että siinä tulee ehkä näiden ero, mutta onhan tässä tosi, toki myöskin melkein 70, tai siis itse asiassa yli 70 edullisempi. Että niin kuin hintansa nähden todella asiallinen tuote, ja varsinkin jos niin kuin tykkäät kuvaa soittamisesta, niin erittäin asiallinen elementti, ja just vaikka tuommoisen 3-tonnisen Sound Digitalin kaveriksi. Sitten jos haluaa vähän enempi panostaa äänenlaatuun, ja budjetti on kuitenkin hiukan pienempi, niin tässä on todella asiallinen elementti. Eli Phoenix Code, vähän uudempaa tuotantoa, MX-10D2, että tää löytyy muut iteltä myöskin autosta, eli on hommannut itselleni tänne, tykkäsin tästä, tämä kävi joskus varmaan 1,5 vuotta sitten jo mun testissä, ja ostin sen testin jälkeen tämän itselleni omaksi, eli mulla on asennettu tämä 20 litran suljettuun koteloon, ja siinä soundi on tosi hyvin integroituva ja nopea, tarkka, erottelu löytyy yllättävän hyvin, ja vaikka tämä on matalarakenteinen elementti, niin sitä ei kyllä niin kuin äänestä kuule mitenkään, että tämä on tämmöinen lituskamalli. Mutta jos on tilaa vähän kortilla, niin se olisi tietenkin positiivinen ominaisuus, että tässähän on reilusti 10 senttiä toi asennussyvyys. Mutta semmosia löytyy täältä, ja tosiaan PowerSetin verkkosivut on nyt uudistettu ja on panostettu käytettävyyteen tosi paljon, että just mobiililaitteilla nämä toimii erittäin sukkelasti, mutta toimii toki tietokoneellakin, kuten tässä nyt on demonstroitu. Ja tämä navigointi täällä sivuilla on vaan niin kuin aivan jäätävän loistavaa luokkaa, eli täältä löytää kyllä niin kuin saman tien sen, mitä on etsimässä. Että kannattaa ilman muuta tulla ottamaan haltuun nämä ja tutkailemaan, että mitä PowerSedillä on tarjolla. Taikat siinä, me siirrytään seuraavaan verkkokauppaan. Sitten olisi kiiltokauppa, eli Kouvolasta löytyvä autonhoitotarvikkeisiin ja vaimennustuotteisiin erikoistunut firma. Että heillähän on tosi hienot uudet toimitilat tuolla Kouvolassa, että siellä kannattaa kyllä poiketa katselemassa, jos sattuu olemaan asiaa sinne suuntaan, että on tosi tyylikäs myymälä. Mutta sitten on myös firmalla varsin tyylikkäät verkkosivut, joihin nyt vähän tutustutaan tässä. Et meitä kiinnostaa nyt ensisijaisesti tietenkin tämä vaimennuspuoli, kun Autohifi-kanavalle tätä kuvataan, niin katsotaan vähän, mitä täältä löytyy. Eli tässä on kaikki nämä tähdellä merkityt tuotteet on nyt tällä hetkellä tarjouksessa. Ja osasta tuotteista on merkittykin toi tarjous, eli tässä esimerkiksi suositushinta on 69 euroa ja sitten tarjoushinta 59. Ja sitten joissain tuotteissa ei ole merkitty sitä tarjouksen suuruutta, mutta näissäkin kuulemma joku alennusprosentti on. Mutta katsotaan vähän, mitä kaikkea täältä löytyy. Et tässä on yksi sellainen tuote, mitä pitää kyllä ehdottomasti kehua heti. Eli tuossa 2019 vuoden alussa, niin sain täältä kiiltokaupalta heidän sen hetkisen katalogin mukaisesti suurin piirtein kaikki tuotteet, mitä löytyi, niin testattavaksi. Ja tein niille aika laajatkin testit, että tein kaikennäköisiä vaimennusmittauksia sun muita ja tutkin ne tuotteet läpi niiden käytettävyyden ja asennettavuuden ja tämmöiset ominaisuudet. Ja tämä matto kyllä oikeasti yllätti, tämä Vibro Barrier. Eli tässä on tämmöinen todella niin kuin paksu, 8 mm paksu monikerrosmatto, joka on kuitenkin yllättävän notkeita näinkin paksuksi tuotteeksi. Tämän vaimennusteho on kyllä niin kuin ihan omaa luokkaansa. Et en ole varma, että löytyykö miltään muulta merkiltä tai Suomessa myynnissä olevalta merkiltä ainakaan vastaavanlaista tuotetta. Ja tosiaan täällähän on tämä mun tekemä
testi myöskin luettavissa, että olisi autossa on lehdessä julkaistu. Että sen voi niin kuin tämän tuotteen osalta lukea sitten täältä kiiltokaupan nettisivulta, että kannattaa siitä lukaista, mitä olin silloin tuotteesta mieltä. Mutta tämä on kyllä ehdottomasti suositeltava tuote ja siitä saa nyt 10 pakkauksen hinnasta pois, niin kannattaa kyllä mielestäni hyödyntää tämä tarjous. Katsotaan vähän mitä muuta mielenkiintoista täällä olisi. Sitten on tämä ihan perus Dr. Artexin Iridium, eli tässä on tämmöinen 2 mm paksu CLD-butyylimatto, eli siinä on alumiinipinnote ihan normaalisti. Ja tämä on todella helppoa asentaa siinä mielessä, että on, voisin väittää, että ehkä markkinoiden notkeinta tämän paksusta mattoa. Eli todella, todella helppo taivuttaa erilaisiin muotoihin ja liimapinta on myöskin erittäin pitävää tässä matossa. Ja jos katsotaan täältä nyt asiakkaiden arvioita, niin siellä on 5 tähteä tullut 3 arvioa. Ja itse kyllä kanssa on sitä mieltä, että on erittäin pätevä tuote ja 79 euroa on nyt pakkauksella hintaa. Täältä löytyy sitä speksit, minkä kokoista levyä löytyy paketista. Mutta semmosia tuotteita Kouvolan kiiltokaupasta löytyy vaimennustarvikkeita ja autonhoitotuotteita ja sitten on tätä erilaista puhdistusainetta myös, että noin peltipinnat kannattaa putsata kunnolla ennen kuin näitä mattoja rupeaa liimailemaan. Mutta me siirrytään sitten taas seuraavaan paikkaan. Sitten meillä olisi vuorossa tämmönen kuin boombeat.eu. Mikäs ihme tämmönen verkkokauppa oikein on? No, sehän selviää täältä, katsotaan täältä alhaalta, eli tää on LR Importin uusi verkkokauppa. Eli heillähän on aikaisemmin ollut toi massiveaudio.fi, mutta koska merkkejä on aika paljon muitakin edustuksessa kuin pelkkä massiveaudio, niin oli sitten järkevää perustaa kokonaan uudella domainilla varustettu verkkokauppa. Ja tää on nyt nimeltään boombeat.eu todellakin, ja täällä on aivan tuhoton määrä tuotteita, eli mennään katsoa tuosta tuotemerkit. Mennään heti katsomaan, kun aukeaa vaan. Että tässä on hiukan, mä oon tänään testaillut näitä sivuja jonkun verran, ja näissä on pikkasen tämmöistä pientä alkukankeutta, hitautta. Saattaa osittain johtua mun Elisan nettiliittymästäkin, mikä on tässä korona-aikana tupannut vähän hidastelemaan, mutta ei johdu siitä, että olisi keräkaupalla pornolatauksessa. Siitä se ei johdu. Mutta näillä Boombeatin sivullakin on tämmöistä pientä hidastelua, että jos surffailette täällä, niin kärsivällisyyttä vaan, niin kyllä täältä kaikki sivut aukeaa. Tässä on tosiaan edustetut tuotemerkit, eli tässä nähdään, että täällä on vähän muitakin kuin vaan omia edustuksia. Et firman omia merkkejähän on Avatari, Black Hydra, sitten on Deftones, Massive Audio totta kai, Nakamitsi, todella mielenkiintoinen uutuus, sitten Stetson ja Excelsus. Ja tästä voidaan oikeastaan vilastaa Nakamitsi ekana. Ja tässähän on oikein tämmönen todella vanhan liiton merkki, mikä nyt on hiukan uudistanut imakoaan tässä viime vuosina. Et itse tossa joskus pyöreästi 15 vuotta sitten suurin piirtein tutustuin jonkun verran Nakamitsin autohifituotteisiin, mitä sillä hetkellä oli valikoimassa. Ja siellä oli aika semmoista niin puritistista high-end meininkiä ja todella korkealuokkaisia CD-soittimia esimerkiksi. Ja Nakamitsiltähän on jo, niin kuin, jos mennään jotain niin kuin tyyliin 3-40 vuotta ajasta taaksepäin, niin ollut jotain niin kuin tosi kovan luokan kasettidekkejä kotihifikäyttöön. Mutta tosiaan tästä uudemman suunnan Nakamitsista mulla ei itselläkään ole vielä henkilökohtaisia kokemuksia, niin tulee kyllä tässä jossain kohtaa, että aion kyllä käydä Hyvinkäällä poikkeamassa tässä ennen joulua ja otan sieltä aikamoisen lastin varmaankin tavaraa testiin ja koitan vähän selvittää, että mistä nämä tuotteet on kotoisin, mutta näyttää kyllä niin kuin ulkoisesti ainakin tässä, joka tällainen muutama despimalliikin löytyy ja aika niin kuin tälleen ulkonäöllisesti pätevän näköistä kampetta ja siellä on 199 kaksdin
soitinta 7 tuuman näytöllä. Oho, aika iso näyttö. Ja sitten löytyy yksi Dini-koneita ja on kaiutinsarjaa ja aktiivisupparia ja vahvistimia löytyy ja tosiaan kaiken näköistä, että näihin tullaan kyllä Hauteifi-kanavalla aivan varmasti palaamaan tässä jossain kohtaa lähitulevaisuudessa. Sitten on yksi juttu, mikä mun pitää ehdottomasti demonstroida täältä, että otetaan tuosta nyt vaikka Stetsomia, katsotaan täältä, että siinä olisi 21 kiloinen vahvistin. Jos on niin oikeasti tarvetta teholle, niin 21 kilowattia, niin se riittää jo jonkin matkaa. Ja nämä on ihan niin kuin varastotuotekin vielä, että saa saman tien. Hintaa on sitten toki tämän verran. Mutta ei se mitään, pistetään tuosta ostoskoriin ja mennään vilasemaan. Täältä löytyy tämmönen kohta, kun aktivoi kuponki tai lahjakortti. Klikataan siihen ja kirjoitetaan tähän, että Autohifi-kanava. Ja sitten tässä on tämmönen haastava laskutoimitus. Paljonko on 4 plus 2? Eikö se 7? Ei, kyllä se 6 taitaa sittenkin olla. Ja aktivoi. Oho! Sieltä hävisi 500 euroa jonnekin hinnasta. Kas kummaa. Elikkä tosiaan me saatiin tänne verkkokauppaan nyt tämmönen aika mukava 25 pinnan erikoisalennus. Elikkä tätä ei ole kenelläkään muulla käytössä tällä hetkellä. Ja tää on käytös 5. päivään joulukuuta asti. Elikkä on vähän tämmönen pidennetty Black Week. Ja tosiaan Autohifi-kanavan katsojille ainoastaan 25 pinnaa kaikki tuotteet, paitsi tarjoustuotteet. Eli täällä on tarjouskategoria, missä on sitten jo valmiiksi alennetulla hinnoilla tuotteita myynnissä. On muuten aika edulliset luotidiskantit tuossa näköjään. Ihan pätevät midit sopivaan hintaan myöskin, niin näistä ei sitä 25 pinnaa sitten enää lähde. Mutta kaikista muista tuotteista lähtee myöskin näistä kaikista, luonnollisestikin arvokkaammistakin tuotteista sun muista, niin niistä saa sen 25 pinnaa pois. Ja sen jälkeen, kun on aktivoinut ton koodin ja päivittää tämän verkkokaupan, niin se näyttää automaattisesti ton alennetun hinnan, kuten tässä nyt Massiväyrian Aluma 6 erillissarjan kohdalla. Ja meidän kanavan katsojathan muistaa nämä Aluma 6 ja Carbon 6, mä tein näistä videon tuossa keväällä jo, ja silloin tutkin siinä läpi tuotteet ja totesin, että on aika pirun hienon näköistä kampetta, että on kyllä nyt niin kuin Massivelta tullut kyllä niin kuin todella rajun näköinen kaksi todella rajun näköistä erkkasarjaa, ja lupasin, että teen niistä jossain kohtaa kuunteluarvio video vielä. No, se video nyt on valitettavasti jäänyt tekemättä, mutta täältä löytyy tämmönen PDF, mikä kannattaa ehdottomasti lukasta läpi, katsotaan tästä, kun se aukeaa. Elikkä tässä on meikäläisen tekemä lehtijuttu näistä erkkasarjoista. Ja tässä on kyllä sitten niinku ruodittu läpi tosi tarkkaan näiden äänenlaatu. Eli kannattaa tää juttu käydä lukaisesta täältä verkkokaupasta, niin täältä löytyy sitten molempien sarjojen kuunteluarviot. Ja voi sanoa, että on kyllä niin kuin uskomattoman hyvän kuuluiset sarjat. Eli Alumaan soundiltaan, jos tälleen niin kuin pähkinänkuoressa, niin Alumaan soundiltaan pikkasen analyyttisempi. Carbon on sitten taas jonkun verran yleispätevämpi. Mä annan nämä molemmilla arvosanaksi 9, koska en osannut tosiaan rankata kumpi niistä on kokonaisuutena parempi. Se riippuu vähän käyttötarkoituksestakin. Jos olet esimerkiksi Emma-kisoihin menossa, niin sitten ehkä toi Aluma 6 antaa ehkä enemmän potentiaalia, mutta sitten taas tuollaisen yleispätevään soitteluun, niin kuin esimerkiksi itse tykkään kuunnella välillä jotain vanhempaa Nightwishia ja muutenkin niin kuin metallimusiikkia, mikä on monesti äänitetty vähän kireästi, ja tämä Carbon 6 soveltuu sitten taas semmoisen käyttöön paremmin kuin Aluma. Aluma ehkä nostaa ne materiaalivirheet helpommin esille, että se on semmoisen analyyttisen kuunteluun parempi sarja. Carbon 6 sitten taas
yleiskuunteluun NS. Molemmat sarjat on aika herkkiä ja soi melko lujaa myöskin. Joo, mutta semmoista. Mulla on tässä muutamia sivuja avattu tähän valmiiksi tosiaan sen takia, koska tämä verkkokauppa vähän tuossa takkuili, kun aikaisemmin testasin. Mä availin tuohon välilehtiin pikkasen tämmöisiä nostotuotteita. Eli sitten olisi tämmöinen Massive Audion Hippo XL 102, eli 10-tuumainen Hippo-sarjan supparielementti, ja päivitetään tämäkin sivu, katsotaan se tuosta päivittyy, niin saadaan meidän oma hinta siihen, eli noin sieltä luikahti pikkasen euroja pois, saatiin huomattavasti sopivampi hinta. Tämähän on tosiaan semmoinen elementti, että tuossa savolaisen Teemulla, joka kilpaili Emma Finlandissa semmoisella valkoisella VV-kädillä, niin hänellähän oli siellä käytössä just näitä kyseisiä supparielementtejä, ja soi aika saakelin lujaa ja ihan yllättävän hyvinkin. Että on kyllä niin kuin, jos haet tämmöistä todella järeää, niin kuin näistä kuvistakin nyt voit päätellä, niin tämä on aika tämmöinen monsterielementti, niin 10-tuumainen monsteribasso, niin siihen käyttöön kyllä, tai tuommoisen kovaan soittoon kohtuullisella äänenlaadullakin vielä, niin on kyllä pätevä elementti, että tämä pitää nostaa täältä esille, ja hintakin on nyt kohdallaan, kun saatiin vähän tarjousta. Mitäs muuta mulla oli täällä vielä, tuossa oli Stetsonit ja Nakamitsit, niin me katsottiinkin tuosta, otetaan sieltä tuotemerkit vielä, ja katsotaan vähän tuota Excelsusta, eli tämähän on DLS:n perustajan David Koniarskin uusi merkki. Eli David lähti DLS:ltä menemään tuossa joskus useampia vuosia sitten jo, että siellä oli vähän yrityskauppoja ja vaihdettiin vähän miehistöjä, niin David päätti sitten perustaa oman merkin, ja hänellä on kuitenkin varmaan yli 30 vuoden ainakin kokemus autoäänentoiston valmistamisesta ja suunnittelusta siis etenkin, ja tosi hyvät kontaktit tuonne Kiinan suuntaan tehtaalle, niin tietää, mistä kannattaa kamaa tilata. Niin. Tämä on Suomessa vielä aika tuntematon merkki, mikä on sikäli harmi, että tuotteet on aivan saakelin laadukkaita minun mielestä. Mä oon jonkun verran näitä testaillut, varsinkin noita edullisempia erillissarjoja. Ne on kyllä niin kuin hemmetin päteviä ollut. Samaten kun testaisi yhtä Exosuksen edullisempaa suppari, niin se oli kanssa aika asiallinen kampeet. Varsinkin soundilta just nimenomaan. Eli näihin tuotteisiin kannattaa kyllä, jos äänenlaatu kiinnostaa ja budjetti on hiukan kortilla, niin täältä löytyy todella asiallista erkkasarjaa. Mutta tosiaan tuotteita on ihan hirveä määrä täällä Boombeatin verkkokaupassa, ja 25% kaikille AutoHifi-kanavan seuraajille, kun kirjoitat tuonne ostoskorin koodikenttään AutoHifi-kanava pienellä ja yhteen, niin siitä lähtee sitten saman tien tarjoushinnat liikenteeseen. Mutta semmoinen, käypäs ihmeessä tutustumassa ja hyödynnyt tämä tarjous, mikä nyt saatiin tähän messiin. No niin, se oli semmoinen tarjousvideo. Toivottavasti löysitte jotain mielenkiintoista, ja ainakin nyt oli pari tai yksi päivittynyt ja yksi kokonaan uusi verkkokauppa, mihin nyt varmasti moni ei ole vielä kerinyt törmäämään, että sinne kannattaa ehdottomasti mennä selailemaan, mitä kaikkea mielenkiintoista löytyy, ja pistää AutoHifi-kanavan tarjouskoodi heti sitten hyötykäyttöön. Tämä oli tämmöinen video, ja me nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Morjesta!